Prepare your defenses. Smegma. Vai niin. Smegma, smegmat. Ei tota. Ah, Black Hole. Se on niinku... Se on vähän niinku Demon Defense Matrix, sä pystyt ottaa damagea vastaan ja se antaa sulle kilpeä. Miks mä en täällä robotilla pysty kyykkää? Mä laitoin teambagia ihan sen takia käyttöön, että pystyisin... Ei se pysty Black Hole... Teemo on ainoa hahmo pelissä, joka ei pysty teambagia, tai se pystyy sit ulkona mekistä, mut ei mene teambagia. Se, että on rakentanut sulle semmosen robottijalkojalle, mutta pystyt teambagia. Niin, ei jalat kestä semmoista niveltä. Niin, mutta pikku diivalla siihen pystyt teambagia. Oppa paska hahmo. Tää vaihtoo. Niin, nyt ei voi pelaa. No siis täällä oli huonot tissit, se on mun syy, minkä takia täällä ei voi pelaa. Vaikka. Sieltä tulee pallo tepa meidän selkään. Sieltä se tulee se pallo. Menee karkki. Hans on tossa vasemmalla. Voit mennä alaskin jo. Hans on takana. Mennään pois täältä. Puhti tänne pointerista. Ai vittu vaan! Tää toppiin tuli näköjään. Hans on vasen. Toppi. Sä oot meidän paras mennä haastamaan. Minun takana. Auttakaa. Sigma tossa on takana nyt. Näin perkele. Oi vittu. Täällä on vittu tää vitu kurapallo on täällä meidän takana. Get destroyed. Ihan voitettavis pysykään point. Nice. Ei tarvi puskee niitä. Back in the fight. Makee vaan näyttää dominoinnin aseman. Hanso huusi se lohikäärme siis. Makeella seiso sinä lohikäärmeen. No vittu, en mä voinu mitään, et mä laskeudun siihen. Äkki on sulla ressiä. No vasemmat tulee ihan vitusti painaa. Pallo on kanssa. Voi vittu miina. Vuoden pommi meille. Minesweeper. Salt bolt. Käytä vaikka omaa ulti, kun ne tarvittais pointin, jos ne puskee vielä. Ei tarvitse tän avua. Ja antakos sun tappaa mun yksellä. Jos ne puskee kaikki pointtiliin, vaan se mei ulti siihen, niin... Sillä te... Pallo kuolee nyt, kuulka! Äressä on sut ihan just kun... Nyt. Vasen. Ulpausma. Ei tarvi. Me pitäis pärjätä tästä. Ei se mitään. Ei vittu, mä käytin vahingossa ultin, sori. Tiukkunen, sä et tuhlannu, sä pelastit ton pointin, mä just katsoin, sä oot Sigmalla. Ottakaa tämän vitun Mäkkärin kanssa, Beat. Sä pelasit ihan oikein ton Tiukkunen, kun ei ollut mikään tuhlaus ollenkaan. Siis mä rupesin lataa ja sit mä yritin weapons-väppää, sit mä silleen mitään vittua, kun tää heti ulti. Ei tässä oo mitään weapons-väppiä. No ei vittu näköjään. En meikään tykkää siinä ultissa, että se on kolmessa. Niin sen voi vaihtaa. Vittu, mä oon täällä vihu beississä, ne jahtaa mua kolmella. Mielestäni voisi olla vaikka joku L3, mistä käyttää ulti. Mulla on L2, että käyttää ulti. Mä kävin vähän ajelee tuolla. Oh. Tuhoma. Ei tarvitse hiiliä mäkin. Tracer on tosta kakaa.
vessaan se putti. Tappakaa se kilpiheppu. Joo, kilpihoma kuoli. Mä täällä on oikeel vielä joku. Mene taakse. Jos se tulee pointille, niin jäädytät sen vaan. Sepä on mietun kämppäämään sinne sitten jonkaan. Okei, anna sen olla siellä. Se pallon pakko koskettaa, niin voidaan odottaa pointille, niin sitten jäädytät. Okei, anna sen olla. Ootetaan vaan, että se pallo tulee pointille, sen on kato pakko koskettaa. Vasemmat tuli läpi. Razeri tulee sun luotille. Vittu siitä lähti. Mahdollisuus voittaa. Onks minesweeperi siellä? Vai saiko se tuollisen? Tais just saada sen. No ei se mitään. Mitäs kohtaa? Ei vittu! 13 laistriikkiä vittu ne sai mut. Mä sen päkin mietin. Ehkä sä koskettaa siihen? No sit mut taistellaan vielä. Pysykää pointilt, voita, voita lootte. Hyvä, nice tiukkune, nice. Hyvä tiukkune. Huhu, minister. Hyvin hoidettu tiukkune, ei mitään throwingia, hyvin pelaa. Vittu kun sai tanssii tuolla ihan helvetin pitkään. Ja säkin pelasit hyvin ton makke, sä pelasit just sen verran aikaa sinne, että me päästiin takaa. Missähän vitussa mä pyörin tällä? Oi oi oi, kaikki on meidän tiiminäiset! Kattokaa! Se ei niillä vittu kultamitalla. Olisiko Shadeillä voisi kuvitella Objective Time ja Objective Kills ainakin siellä kuulossa. Eliminationi ja damage. Onko sulla Eliminationikin kuulossa siellä? Joo. Nee.